Täällä huutaa kaikki mahdolliset. Täällä on savua ja ollaan jatkettu yllättäen korin hitsaamista. Mihinhän me ollaan viimeksi jääty? Mä en muista. Laitettiin kaikki kujut paikalle. Kujut laitettiin paikalle. Kujut otettiin pois. No sä oot jokkeillut täällä nyt tekemässä tämmösen pääsylätkät on hitsattu. Tepi on hitsannut ne siihen. Minä oon hitsannut. Ai sinä? Joo. Oho! Kato, meillä on tullut uusi hitsari tänne. Oho, meillä on hitsarin pätevyys. No niin. Autokoulu Pohjalta. Autokoulu, mikä että mä saan ajaa autoa, mutta sä oot autoasentaja. Tosiaan niin täällä on nämä kiinnikkeet tuohon. Nää on niinku kiinnikkeet syylärille. Ja tuolla oli niin paksua tuo rauta tuolla alhaalla, niin me tehdään sillä, että nää tiputetaan tänne alas. Ja siellä on mutterin paikka, niin se vedetään sillä kiinni tuohon ja sitten hitsataan täältä. Niin se on niin alhaalta tukeva ja sitten se on tuosta hitsattu. Niin me saadaan näistä oikeaa sieltä. Nää on ohkasta rosteria, niin nää on keviät. Voisi olla jotakin kevyempääkin vielä, mutta ne on kuitenkin keviät. Niin ne laitetaan tuohon ja ne itse asiassa tehdään seuraavana ja sen jälkeen hitsataan sitten syylärihin kiinnikkeet, millä se tulee. Ja tuonne alas tulee sitten rauta syylärille. En tiedä käytetäänkö me tätä rautaa vai tuleeko joku muu rauta. Niin tää tulee sitten tänne kiinni, niin sitten se makaa tämän päällä se syyläri. Niin se tulee tältä alhaalta kiinni ja sitten se tulee sivuista kiinni, niin sitten se ei pääse heiluu siinä. Ja se on hyvin makaa niin tuossa omien juttujen päällä. Niin se tehdään nyt ensimmäisenä ja te hitsailette reikiä vielä tukkoon ja toivottavasti saadaan tänään käännettyä auto kyleille, niin päästään tekemään tuonne Pohjaan vähän hommia. Mitä sä tulit kyselemään? Mainostauko. Ai karvehtikaali. Tiedätkö sä mitä? Mulla on siihen hyvä auto. Tuo meidän F22. Katsotaan se. Siinäkin on historia. Katsotaan. Ja se ei ole hyvä historia. Se on huono historia. No niin. BMW 2 Series. Tää on itse asiassa 2014 vuosimalli. Miten mä oon muistellut, että tää on itse asiassa uudempi? Mutta eihän se olekaan. Viimeisen tunnettu matkamittari lukema 29 051 kilometriä. Eli sillä ei hirveän paljon ole ajettu. Se on 2017, kun se on kolaroitu. Itse asiassa aikaisemminkin. Täältä kun lähtee, niin se on tuolla 2016, eli se on pari vuotta vanhana kolaroitu heti. Ja tuohan oli alkuperäisesti niin 228i, eli se on 2 litran turbokoneella. Mulla itse asiassa on se moottori muuten vielä. N20P20 oli varmaan se moottori. Se on heti uutena, niin siinä on ollut pieni joku jenkeissä, eli tämähän on Amerikan tuonti. Sitten sen jälkeen niin se on kolaroitu kunnolla Amerikoissa. Ja Amerikasta sitten, niin mitä tämmöiselle nelivetoselle kakkossarjalaiselle tehdään, kun se kolaroi? No sehän tuo sieltä sitten Liettua. Ja itse asiassa tämä auto on sen jälkeen, kun täällä lukee oli myytävänä, niin tää on tuotu sieltä Liettua. Ja nyt mä kyllä ihmettelen sitä, että miten mä en löydä täältä kuvia, koska täällä oli viimeksi, kun mä katsoin, niin täällä oli kuvat tästä vehkeestä. Mäpä kaivan kuule nyt kuvia tähän. Joo, eli onneksi oli ottanut silloin ne kuvat. En tiedä mikä on ollut, mutta jostain syystä niin olisikohan joku jenkkien joku sitten poistanut, että siellä ei ollut enää näitä kuvia. Mutta mä olin silloin aikaisemmin, kun mä hain tää, niin täällä näkyy tää, minkä näköinen tuo on ollut tuo meidän tuleva Riftinkin auto. Eli se on ollut keulasta tuon verran rutaattu. Ja tämähän oli tosiaan neliveto. Ja tässä näkyy niinkö, että mitä siihen on tullut. Eli aika pahasti on kuitenkin isku ollut ja keskelle johonkin paaluun on ajanut. Ja itse asiassa en tiedä mikä on, niin tuollahan kattopaneelin tykönäkin tai A-pilarissakin jotakin jälkiä. Ja on ihan asiallisen näköinen. Hirviästihan tuossa ei varusteita on vissiin ollut. Siinä on sitten sinä päivänä, kun se on haettu. Eli Benediktas Sirpa haki tämä itse asiassa silloin Liettuasta mulle. Ja sen näköinen se oli silloin, kun se lähti tulemaan meille. Ja täytyy sanoa, että jos tämä auto olisi niinkö ollut tehty valmiiksi ja olisi ostanut, kyllähän se olisi tympässyt. Eli jos teitä kiinnostaa tuo auto historia, on se ihan mukava vaikka kilpa-autoakin ottaa ostamaan. Sitten vähän näette sen jälkeen, että onko sillä oikeasti pahoja vaurioita ollut. Niin muistakaa käyttää koodia Motorsport, se jeesaa meitä ja se jeesaa teitä 20 pinnan alennuksella. Tai sitten painetta linkkiä tuolla alhaalla. Mutta tässä näette minkälainen on ollut tosiaan tuo meidän nykyinen kilpa-auto silloin kun se on rutaattuna. Eli ei hirveän pahan näköinen, mutta loppuviimein tuosta kun rupeaa kahtoon, niin onhan täällä meidän korissa semmosia pieniä juttuja, mistä näkee sen. Eli täällä on esimerkiksi tämmönen, mitä ei ole korjattu. Eli tuossa on tuommoinen. Ja täällä näkyy, niin tämä on painunut pikkusen sisälle. Eli tää on niinku painunut tuolla renkaalla sisälle ja tätä ei huomannut ollenkaan. Eli tääkin oli korjattu sillä, että tähän oli laitettu massaa paljon päälle, niin se näytti ihan suoralta.
niin kannattaa oikeasti tarkistaa sitä auton historiaa, kun olette ostamassa autoa, tai teitä kiinnostaa muuten, niin te näette sitten, että siellä ei ole tämmöisiä piilevikoja. Tässä meidän hommassahan tämä ei haittaa, niin se on ihan ok, mutta ei mitään, nyt takaisin. Tai tämähän kuuluu tähän videoon. Hei. Ja sitten me täpätään se siihen kiinni ja katsotaan. Tää on tää Pohojan linjalla, jos me saadaan vaikka tämä jotenkin tänne. No voidaan ainakin mitata sitten, että ne pysyy niinkö näin. Hepataanpa kiinni. Ja hefti pitää. Ja hefti pitää. Joku sanoo, että hefti. Kuka sanoo hefti? Kerro mitä Vainio tekee tuolla. Vainio, Mitä? mitä teet? Mä kirjoitan esittelyä tuonne verkkosivuille. Mikä on Verkkosivuun. painostamaan? Ne on pakko tehdä. Se on pakko. Käykää kaikki kahtoa, mitä Ville on kirjoittanut. Tuleeko hyvää teksti? Aivan timantti. Timantti. Sehän voidaan katsoa tätä verkkosivuilla. Niin mä justiin sanoin, että sen näkee sieltä sitten, että mitä Vainio kirjoittaa. Tuleeko suora? Sitä ei verkkosivulta näytä, onko tuo suorassa tuo sun tötterö siinä. Ei. Sitä ei kyllä näe mistään, että onko se suorassa. Eikö se ainakin niinkö... Näin kerrosilmään se näyttää kyllä ihan suoraan. Hepataanpa toinen. Sitten joku sanoo, että te hitsaatte rosteria nyt sinne kiinni. Onko meillä ei ollut tuohon järkevämpää muuta putkia tarjolla? Niin me nyt hitsataan mustalla langalla rosteria kiinni. Mahtuuko se sitten... No mahtuu se hyyläri nousee tästä, se saa irti. Joo. Ehkä. Toivottavasti. Ensin riisutaan peltejä viikkotolokulla tästä irti ja nyt niitä hitsataan takaisin. Joo. Samaan verran mennyt peltiä, kun otettiin pois. Toivottavasti vielä sama homma. Pyritään ainakin se niin paljon laitata takaisin. Nyt hinkataan ne sinne ne. Syyläri paikalle. Ja. Syyläri kiinni. Kato, Hitlissäkään on. Parksaa. Marksinekkerikin käyttää tota. Oliko se ne kumi? Niitä mä oon koko ajan yrittänyt ehtiä, että mä just juoksin, että olisiko ne tuolla välikatolla. Se on ollut semmonen muovipussi tällainen ja se on pyörinyt täällä hyrymykkiä ajan. Ei se tässä tuskin on. Tuskin tässä on missään, mutta kun mä en tiedä missä se. Mä ajattelin, että se on tuolla ylhäällä. Sitä pyörii. Lyhentäkö jatkaa? Lyhyt on pilalla, mutta pitkä on pilalla, mutta lyhyen voi jatkaa. Miten se on sillä, että tussi elääkin jäänyt? Ai ettäkö näkee hyvin? Näkyy. Kyllä mä tästä Näkyy. No niin, ei ole merkka. Tussiko pitää jää näkyy, niinkin se on. Joo. Näyttää Mauseria merkkaa, ne katsesti sitä. Näkyy. Näkyy.
Nyt sä voit ostaa sitä. Puolet pois. Mitä se lyhyeksi? Mikästäkö rälläkällä vai olla? Voi jätää tuon tuksinne kyllä Kertaalle. Vielä kerran pojat. Vielä. Joo, siihen. Oletko nähnyt joskus täällä se pussi? No nyt meillä on. Teijo katkaisee lyhyemmäksi nuo puut. Laita mutteri ensin. Voisi ne laittaa mutteri. Mutteri ja mennään yhdistää minäkin. Ottaako tuo mutteri lähtee pyörii ylöspäin, kun ottaa laikka siihen kiinni. Sä tiedät kohaa jo niin, eihän se. Niin. Ai, onko kuuma? On se vähän lämmin. 87,3. 87,2. No niin. 7,2. Jaettuna 2. Jaettuna 2. Ois ehkä saanut vieläkin. No sinne jää vielä, mutta mä ensin kun että laitetaan rikka tuonne. Kato, sinne jää pikku ilman. Eikö sinne? Kyllä sinne jää. Jää. Laitetaanko Ville tänne rikkalälliin? Siihen jää vielä... Joo, sillä lailla mä ajattelin. Laitetaan Niin se ajattelee. Niitä vedetään pois. Laitetaan rikka. Sulla on hyvä. Varautukaa, kohta lähtee valo. Kauhean pimii. On, nyt on vähän pimiä. Tää oli tiedä. Mika sahas niin, että suakkekin pallaa. Vainio taisi sanoa äsken, että kohta tulee pimii. Niin mä sanon. Ja niin se teki. Onko nyt viimeisempää? Nyt on muuten Ei mun mielestä. Mutta vakuutukset on. Aloin. Miten se sehän leviää tuosta alhaalta? Hitsataanko se syytärin tuohon alasti joku kiinnikin vai? Miten ne menee? Eikö se vaan... Se makkaa. Siihen tulee vaan ne, että saa sen makaamaan niitten päälle. Okei. Samaan tyyliin kun se on ollut tuossa. Niin. Se on vähän. Toisenkin. Se on pakko olla tuo periaatteessa niin kato toi. Mikä se on? Se stoppari. Ei se ole oikusluku. Eihän se ennen polttaa. Se aina välistä vain niin. Joudutaan alkaa tekemään semmoista yömallia Joo. YouTubeen. Joo, hyvä. Säästetään netti. Ne on siellä. Ne on siellä. Minkä koneen tää korilaatto? Miten sopii noin huonosti? Minkä kokoinen? Se on isoin mitä löytyy. Voi sen laittaa pienempikin. Minkä mä ajattelin, että eikö siis, että saa keskitettyä vaan niin. Näyttää hyvää, näyttää aistikkaalta niitä Vainion suunnassa. Katoppa ne, kuvappa. Hei, älä nyt vielä. Kato nyt, kun se on ihan täällä laija se. Eikö se pitää? Tiedätkö mitä? No. Mä syyttäisin ehkä ennemmin suotesta. No. Se on tasainen se Niin, se kantaa siihen kohoja itse siinä. saa. Joo. On. Se vieläkin onkin. Joo, aivan kierrossa. Miksi se ei nuisen jätit? Pitää aina panneutua. Eli se nyt hitsaa no korvakon, niin päästäis kokkemaan. Eikö se? Lääneen aika. Kato, sitten. Niin mä ajan kato senkillä vielä tuohon kato sitten, niin tuonne kato pikkusen uraa. Niin. Ai että kuule. Senkki pitää ajaa siihen vielä. Millä kulmalla? Onko mun senkkiterä oikealla? On varmasti niin lähellä, että kyllä riittää tähän toleranssiin, pitää vaihtaa nää autot. Tähän pitää laittaa nyt ne mullukat. Sun pitäis käydä Ei, vähän niitä- suunnilleen näitä- juomassa puhtaaksi ne kohdat. No että saatais katsottua alaan, niin me voidaan heittää vaikka levy sinne, niin me Saata tuota niin kummin päästä. Mittaa Se on väärinpäin, hei se ei oo. Kuka? Laitetaan siihen kierrepellon pätkät tarvitaan siihen. Joo. No niin, elikkä nehän ruudataan tähän. Ne. Joo, kyllä. Joo. Nyt se on täällä. Mitä ihme? Tarkasti. Mä teen töitä niinkö miehet. Mulla on lapio ja kaikki. Paitsi että mä huomasin tässä näin, että mulla ei oo tuommoista huomioversta takkia. Täällä on kuule
hommat on edistynyt. Täällä on herra Siiranen on tehnyt meille, kato täällä muotit hyvästi. Ja nyt tänne tuli betoni. Eemi Pohojala kuule paiskas tänne meille betonia ja jakobetonilta tuli. Missä tää on Kokkolasta? Kokkolasta. Kyllä, Kokkolasta tuli meille betoni. On kuulemma hyvää verkkoa. Mutta joo, saapa nähdä. Nyt kuule pitäisi tulla sillä hyvää, että kato, sitä sellainen pari vuotta on luikasteltu tuolta talosta, kun ollaan tultu. Niin tässä ei oo ollut portaita. Niin mä oon kato ite lapiolla tehnyt siihen sorahaan semmoset portaat. Nyt siihen pitäisi tulla oikea portaat. Mutta joo, onneksi se sattui nyt. Tää on sen takia ollut tässä itse asiassa viikon niin ollut tosi paskaa keliä. Niin kuin varmaan koko Suomessa kaikki on huomannut, niin tässä on ollut nyt melkoista myräkkää, tuulta ja vesisaita. Niin nyt on hyvä keli. Eli nyt on niin sanotusti valukeli. Mutta joo, tämmöstä oikeaa työtä, että koko aika ei ruuta tuota autoa sitten. Ensi viikolla itse asiassa me saadaan aika paljon uusia osia siihen, niin me päästään jatkaa sitten enemmän. Nyt mä menen kysyä, että tässä kun vielä tehdään jotain. Ja näin meidän viimeinen kivijalka, niin se valetaan tuohon. Teijo, minkälaiset rauhoitukset teit tuonne? Siihen tuli vähän heikommat. Onko ihan niinku maanpohjainen maarauta? No niin! Jaha! Oisko se siinä? Miten ylhäältä, kun sä oot mennä ränniin alhaalla? Millä mä peseen sen? Mä annan kohta, olla rauhassa. Ei! Älä hyperventiloi. Onko Teijo esitellyt se järraalta? Tuu Jokke kahtoo tota mun. No niin. Tämähän on jo viime talvena nähty. Tää on Mika on vähän särkenytkin tätä autoa. Täällä on jotakin tapahtunut. Kato. Tää on Mikan jälkiä. Ei oo. On. Ja mä vaan voin myöntää, että mä sattuu. Oliko tämä se milloin hajosi se remmikä, se veti sinne penkkaan? On. Tänne tuli pikku tuo Hannulan Markus vähän hipassu. Meillä oli tiukka skapa. Niin muutenhan tämä on niinku timantti. Tuossa on pikku halakia. Katsotaan mikä facelifti mulla ottelis tuolla. Ai et. Ei toimi. Joku pitäis kasata sitä ja korjata. Tuohan on varmaan myynsästä, kun se on eheä. Joo. Joo. Mä oon kyllä itse asiassa mulla tällä hetkellä niin... Kato mikä umpiot. Oo. Vitsi, että on hieno. Mä haistan melkein oregaanon kun mä näen nuo. Kaikki pois mitä lähtee. Nyt on sun vuoro. Missä sun kypärä? Pitääkö mun hakea autosta kypärä? Ei. Suojalasit. Nyt antaa Mikaan töihin. Mitä mietit? Sehän meni viikonloppu aika nopeaa ohi ja ei kuvattu sitten mitään viikonloppuna. Miten se voi olla mahdollista, että meillä on päässyt näin käymään? Se on semmoista välistä. Meillä on itse asiassa vähän meillä uupuu vielä osia, että mitä on ollut tulematta, niin tuossa ne on mennyt sitten ja piti tehdä portaita ja kaikkia mahdollista, mutta nyt on maanantai ja katsotaan, että olisiko pikkusen ehkä tänä iltana jotakin semmoista pientä värkkäystä vai jatkuuko meillä ensi kerralla? Käykö kahtoo nyt alkuun Syyläri on paikalla? Joo, eikö sitä ole muuten kuvattu? Sitä ei oo kuvattu. No niin, tänne tuli tämmöset. Elikkä nythän nää on hitsattu tähän jo paikalleen niin syylärihin. Ja sitten täällä on niin nämä tangot, mitkä on, ja täällä on kumit niin tässä välissä sitten. Elikkä se on nyt kumeilla kiinni tuosta. Pikkusen se on täältä alahalta myös, kumeilla kiinni. Tänne on laitettu tämmöset rauat, niin se on alahalta ja ylähältä se on kumeilla kiinni. Näitä ei ole vielä kirrattu täältä, niin se pikkusen antaa periksi tuosta. No, niin pitää kirrata tuohon pohjaan, ja itse asiassa tuo ylhäältäkään ei ole. Mutta tuli nyt tosi jämysti kiinni ja mun mielestä saatiin aika hyvähän kohtaan. Ja vähän jouduttiin laittaa, täällä on justiin saman verran on näin molemmin puolilla rakua, että saatiin se tuohon keskelle. Ja se on nyt sillä lailla kiinni, että oikeastaan seuraavana me halutaan tehdä tästä dual passi tästä syyläristä. Eli se tapahtuu sillä lailla, että kun täältä kuuma vesihän tulee aina niin yläpuolelle, eli ylävesilet kun on lämmin. Meillä tulee tänne neste, niin normaalistihan se menee sillä lailla, että se niin painuu tänne näin ja menee tuolta läpi. Ja tuolta lähtee sitten kylmä vesi pois, eli tulee sitten niin se paluon alavesilet, kun on tuolla noin niin kylmimmästä se ottaa. Niin me tehdäänkin sillä lailla, että mä vedän rälläkällä tuohon puoleen väliin viivan näin, ja sinne lykätään sellainen alumiinipala sisälle, jolla me saadaan tämä tehtyä sillä lailla, että kun kuuma vesi tulee tänne, niin se menee tuonne noin, eli se ei pääse ollenkaan tänne, vaan se menee suoraan tätä yläkautta tänne ylös, ja sitten se painuu tänne alas, mutta meillä ei olekaan täältä se meidän lähtö, vaan se tulee tälle samalle puolelle, niin silloin se lämmin vesi tulee tätä yläkautta näin, menee tänne, ja sitten se tulee täältä näin. Ja sillä me saadaan pakotettua se, että se niinku
suurin virtaus menee niin joka kohdasta ohi varmasti, niin sillä on jotenkin kuulemma, että se on parempi se niin jäähytysteho siitä. Ja me saa samalle puolelle lähtö sitten, niin se on meillä muutenkin helpompi. Me meinataanko se väliseinähän tosiaan tulee tähän näin, niin me meinataan sitten sen jälkeen tänne tehdä sitten se lähtö. Ja itse asiassa täällä on meillä vesipumppu. Tää on Bemari, onko se joku 400 vai mikähän se on, pierpurkki. Joo, pierpurkki se on. Niin, tää tulee tänne kiinni sitten ja täältä me lähdetään sitten viemään niinkö tästä läpi, niin viedään ne niin vesijäähdytysputket ja sitten mennään sen jälkeen tuolla, eli me tehdään se kotelointi tuonne. Oli tarkoitus tehdä se jo viime viikolla, mutta eihän sitä sitten keretty tehdä, niin me joudutaan tuonne tekemään sitä niin paikkaa, missä se tullaan viemään ne putket. Siinä on muuten jos helppo tehdä, mutta kun me käytetään näitä alkuperäisiä penkin kiinnikkeitä, niin me pitää katsoa, että missä kohtaa me pystytään oikeasti tuomaan se sitten läpi. Tuliko joku? Niin, semmonen on siinä, mikä on nyt seuraava homma. Ja niin. Oonhan mä muutenkin tehnyt, äitille piti laittaa talavirattaat alle ja kaikkea semmoista. Ne portaat on valmiit. Niitä ei ole vielä muoteja ja purettu. Niitä ei ole vielä purettu muotteja pois. Saatiin tallietenkin saatiin se porras. Mutta joo, eiköhän sitten. Katsotaan jos illalla tapahtuu jotain. Kyllä. Päivää. Päivää. Lähtenyt heppaille. Joo, mä lähdin vähän heppaille. Täällä heppaille. Peltiä. Patamuovi. Siinä varmista. Peltiä. Reikiä tukkoon vaan. Ei tää tämmösiä pikku reikiä Ei tässä nyt enää paljoa oo. Päästään muihin hommiin. Mitä me sitten tehtäis? Mä luulen, että tämä koe pysyy kuitenkin samana. Niin joo. Mä jo kerkesin innostua. Sä oot suunnitellut jotakin muuta. Tuli heimopäällikkö mua vastaan. Oliko se juosten vai käveä? Tuli. Ei kumpikaan, pyörällä. Oliko narun päässä kenttää? Joo, se Mauri lenkkeilytti sitä. Joo, se sanoi, että se lähtee kusettaan koiraa, mutta mä en tiedä, kusettaako se koira nyt Mikaan sinne. Kusettaa. Siltä se näyttää. Tuo kyllä varmaan surisee tuo kemppiä käyvästi. Niin se hoksasin vasta nyt, että pahoittelut. Joo, katsotaan mitä me tänään saa aikaan. Katsotaan. Se ei vie vähän päästä. Kyllä on karvaa vaille Maanantai-päivä niin ei kauheasti kannata olla. Ei. Mäkin ajattelin, että mennään nyt käymään siellä, mutta niin. Tää samaa vähän heppaa. En tiedä, se puhuu vähän, että ruvettaisiko tekee niille VRC-pukeille paikat nyt vai tehdäänkö tuo takaa juttu valmiiksi. Sitä pitää vähän lasikuitua leikkikuolla ja tuommoista. Vähän. Niin, Syylärissä ne nyt olisi omalla paikalla. Tai ei se nyt omalla paikalla, mutta siihen se tulee. Siellä lailla. Siellä lailla. Ei mitään. Pistetään kolovi hehtiin. Pistetään kolovi hehtiin. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Kato, mä oon tehnyt täällä tämmösen. No sehän nyt ei osunut justiin tietenkin, kato, kun ois ollut fiksu, niin jos kahtanut tuohon oikeahan kohtaan tuo. Mut siis kato, tää tulee nyt tänne näin. Se painuu tuonne pohjaan näin. Ja sitten mä hitsasen tuohon noin kiinni. Niin sitten se tulee semmoinen. Eli tänne joutuu nyt sitten hitsata vaan sen lähön. Mutta mä en vielä hitsaa enkä tee tuonne sitä. Koska mä en oo ihan vielä varma, että minkälaisilla AN-liittimillä me tehdään tämä. Mä menen käymään Vinjektorilta kysymässä, että millä se tehdään. Ja sitten TV-systeemi saa tehdä meille niitä putkia tuon. Kupariputkia todennäköisesti. Ne on hyviä. Me ollaan todettu se hyväksi. Ne on ollut 30 ja tasaotus. Mitä? Mä sanon nyt. Syötä pitäisi sitä kartaalle, kun tulisi irrottaa koko Niin ja tätä vissiin pitäisi. Irrotetaankohan me liikaa, jos me ruvetaan irrottaa. Saattaa olla. Pitää heittää kudelleen tämä koppa. Se olisi kyllä sitten helppo. Ehkä me sitten heinäpalikolla yli. Niin me tehdään. Mitä meidän pitää tehdä tähän, että me voidaan heittää tää kylelle? Sä näin mitään. Mulla vaan rupes Syyläriä nyt rikkiä. No pyöritetäänkö Osaakohan ne laittaa sitä kylelleen takas paikalle? Tää on irti, tää pitää ottaa. Saattaa niinku aallon nurin. Mä ollaan laitettu monta asiaa esiin. Viikonloppuna meni kuppinuriin. No sä paljastat mitä me juhlistettiin viikolla. Ei mä vielä. Selviää myöhemmin. Mitä mä juhlisin? Ei mä vielä kerro. No mäkään niin. Et tiedä. Mä käyn juhlisin. Ei kun me juhlisin.
Sä olit samoissa joutiseksi tietää. Tässä sitä selviä. Jätkä. Ei josta tulee isnää, ei. No. Mara ei tullut meidän eilen avaa. Käytiin savusaunassa eilen ja no ei se avaanto virallisesti vielä ollut, mutta kyllä se yhtä kylmä oli varmasti. Ei se ollut 5 asteista. Onko niin kylmää? No 7-5. Olihan se silloin talvella -3 käytiin. Silloin se oli kylmä. 4 asteesta, kun se on talvella. Keväällä kulma menee 2 asteeseen, kun lumessa. Onko näin? Joo. Kävitkö sä uimassa? Ja hävin monta kertaa. Kävikö ensin? Kävipä, kiitos. Matti. Joo, monta kertaa. Tuntuuko jotain? Ei se hyvälle tunnu. Ei se sinne meneminen, niin eihän se mukava. No, miksi te kävitte sitten? Mutta on se Kyllä se hyvä tuntuu. tunne sitten sen jälkeen. Sieltä kun nouset, niin on sitten. Ai. Ja sitten on hyvä. No eikö ne kaikki voi teillä saa? Älä vielä, mä en vastaa. Milloin vastaa? Vesi mun. Pateri mun. Näköjään painanut mikki. Kyllä se aika paljon painaa. Terve. Ei saatu kyllä mitään me aikaiseksi, mutta sä hiioit tuosta hyvin No paljon. mä hiioin, tuossa oli pimeä lapsi päällä. Mutta... Niin, siitä näkee kyllä. Me koetettiin tätä häiritellä tästä, mutta se on vielä parista kohtaa kiinni. Ihan vasta. Ihan vasta. Ja sä oot vaihtanut Milloin siviili. lähti kone pois? Mä lähden syömään. Vittu 2. Mitä sä oot saanut tänään aikaiseksi? Söin sen polluja tuossa äsken. Ja Sä oot tehnyt kengän jälkiä tänne. kengän jälkiä suurimmaksi osaksi. Otitko sä itselle? Ei hitsi, mä tuon. Niin joo, tuo se. Sen verran mä tein. Aukkua. Sitten purettiin muotit tuosta, mikä tuo Talon portaat. talon portaat. Semmonen päivä tänään, hirviä savu on täällä, mutta kyllä se etenee. Tää on vain hidasta tää homma tässä tällä hetkellä. Sitten kun sitä päästään niin tekemään ja oikeita osia, niin se pian tapahtuu. Niin katsellaanpa sitten seuraavalla kerralla. Kyllä. Hei hei!